Olen valmis nousemaan päällikkövuorelle. Selvä. No sitten sun on mentävä. Kanna kives kekoon. Miks et sä yritä estellä? Jos se on sun oma tahtos. Se on. Kun mä kuolen, mä tuun takaisin tällaisena. Vai onks mulla väärä tatuointi? Miks sä oot noin outo? Mä oon kylän hullu vuori. Ne on tämmösiä. Jos sulla on jotain kerrottavaa, anna tulla. Onko sulla jotain kerrottavaa? Onko sulla jotain kysyttävää?